60 minimissä. Laskin. Väkille 60. Ja mitä Bemarille, mitä vittu? Joo, joo. Mä laskin ainakin Fordille 55 plus 55. Ihme touhua kyllä, hei. Joo, se 5-5 kuulostaa aika hyvältä Bemarille. Ei ole iSpeedi kisas, niin ei pysty keskeyttämään tankkasta. Ei jaksa raata tosta näyttöä. Tähän setupin näköjään pystyy vaan laittamaan pensat ja tää on valmis. Onko toi oikeesti toi drop gear option standard hyvä? En mä tiedä. Ei tässä kuitenkaan ohi mennä. No, katsotaan kuinka pitkin, hyvin tää pitkällä stintillä menee. Huomioikaa sitten lämpärillä mennyt bensa siihen päälle. Pala. Pitäisköhän unohtaa painaa grid-nappulaa ja mennä vahingossa pelaa CS. One lap to green. Line up on the left side. Pit road is closed. En oo vieläkään muistanut laittaa tota engine mappi nappulaa taas uudestaan. Niin, mulla on ollut button boxiin kamat varmaan kuukauden, mutta mä oon muistanut tehdä sitä. Hirveen hypetys kun sait sen. Joo. Kyllähän sillä bensaa säästää niin perkeleesti. Tässä oli taas toi... Mitä se oli? 3600 sekuntia, se on? Onks mä vaihdan siihen yhteen näyttöön, tää on niin paljon smoothimpaa nyt. Onneksi muistat laittaa pallituulettimen päälle. Siihen ja siihen on muistin ottaa kalsarit pois. Osta 63 litraa mäkillä. Sit siinä pitäisi olla kaksi kiekkaa ylipäätänsä. Mikäs helvetin numero tommonen kuin 013? Ei, nolla saisi olla ensimmäinen numero. Miksi edes rekisterinumeroissa eikä kilpailunumeroissa. Nassessa. Niin. Ei, koska e-racing yhtä kuin Nasse, niin... Ensimmäinen off-track otettu. Just se. Mutta ei katsotaan mitään liittyä. Ei. Tai jos on, niin se on laitettu 107. Tää on hyvä. Lamma pisti mulle setupin jakoilmat, että mä oon jäänyt tällä vittu yhtään mutkaan. Tää on ihan lotolla nyt kyllä. Mulla on Lamma spaase. No, hei joo. Pyritäänkö pitää tää kuitenkin mahdollisimman hiljaisena kanavana? No, mulla, ei, mute, ei. Mulla on mute-nappi hukassa ja ei toimi. Just hyvä. Yes. Lässytetään ihan vitusti niin, et sä haluat. Kompensoi kärkeä ja perä. Kyllä. No Lamma menee kuitenkin menojaan taas. Mut sitten sillä on taas tai ihme japanilaisia tai sitten jotain kyrillisiä kirjaimia tankkauksessa. Vittu, niin. Vittu, että vituttaa, ollaan 2 pistettä Jörn Jenssi jäljessä sarjataulukossa 2 kisan jälkeen. Ei vittu. Siinä Endurance-sarjassa. No, se on monta kisaa. No joo, mut sehän on ihan lottovoitto, että on 2 pistettä jäljessä vittu 2 kisan jälkeen. Niitähän ihan oli ennen. Se tarkoittaa vain sitä, että meillä on ollut säkää mukaan. Ensimmäinen ja 5. näissä kisoissa. Mun ajonopeudella. Onko siellä paljon porukkaa?
Hei, olis kukaan tietänyt, mistä tulee vihreä? Ei. Kyllä se sieltä tulee. Tulee. Jossain sen sillan jälkeen. Kyllähän kakkosella helmiästä. Green, green, green! Car right. You're on the left, three wide. Hold your line. Clear, right side. Stay on the left. Clear on the right. Right side. Clear on the right. Mitä vitus en saanut off-trackia? Jätteli kyllähän kokkola auton päätä väärin. Kolmi taisi ottaa sitä tuota, muista liittyä. Joo, kokkola piilosta. Aha. Sieltä musta lippu tulee. Ja siis se on se hidastus on näistä. Aa, mä oon ollut ihan D-ku. Ei tämmösiä katsotaan. Ei. Tässä on jossain D-ku. D-ku. Auji, riittääks tää puheen määrä? Got a slow car on the right. Go left. You're in the top 10. No, kyllä ainakin lammattaa kiinni koko ajan. Vittu mitä sikoja. Ja lähtipä hanskasta hävistyskeulaa. Neljä sijaa putosi, joku vähän ohitteli tavallaan. Paljon tämän bämärin pitäisi kulkea tässä takasuoralla. Olisi 250 ainakin. Kosille on kissa. Koira. Sieltäkäs mut toiselle kanavalle, jos joku pystyy. Ihan puolesta.
vittu hajos. Tee mun oikea takanurkka ja paska. Kyllä mä siihen siitä osuman kovuudesta tajusin. Eikö huomaa nyt mitään? Toikalla siis. Aja. Sillä ei pääse mihinkäs suorilla. Niin, ei voi jotain ohittaa vittu. Tuu, menee! Siis toi Huttunen sai ihan vitun paskana tuostumaan hetki. Ja pääsi siihen rinnalle ja sitten vetää vaan reilusti ohi. Tossa ennen tuohon jalkusta. Tältä ne suoraan. Vaan pääsi tästä ohi. Kun lähti vähän luusiksi T1:n jarrutuksessa. Osu vahingossa tuonne käsi alaspäin vaan tuolla lappuun, että oli vielä enemmän luusia. Hyvä kun tossa tokassa lesmosalla, mikä toi nyt onkaan, niin ei käynyt mihinkään. Romu kyllä käynyt muuten kuin mihinkään. Älä virkkiä, Juuna. Oli varmaan liian isot paineet, kun mä katsoin jotain setuppia, niin se oli 120 paineet vaan kisattu. Katsotaanko tää luola jarruttaa aikaisemmin? Left side, clear on the left. Lappa vetää niinku jarrutuksessa kylkeen. Left side. Oli ihan hienon näköistä. Clear on the left.
Joo, mun auto on ihan paska. Mistä sä tulet sieltä? Sähän meni hienosti. Oudon näköistä sinä jossa niinku jarrutuksessa. Se voi sillään tulla. Kokkola vaan tuli päälle sillä peyttämään vaan. Joo. No joo tota... mä en olisi laittaa ton Tuomisen, eikö Vuoltajan pihalle siinä T1-seen mennessä. Ihan ka... Jumala on ajattelun persi. Aha, joku muistuttaa ehkä. Se oli kaks ja sitten kuitenkin veti puolta päin. Siis... toi saatana... onks se nurmi vielä täällä? Se nurmi on jo vähän erikoisessa. Siis se käänsi mun eteen just niin siinä jarrutuksen aikana, mutta siinä niinku ennen jarrutusta. Ja sit siinä vaiheessa, missä mä oisin alkanut jarruttamaan, niin sit sitten kiipuun just ennen. Se auhuje meni jonnekin seinille. Joo, kun toi vihlaaja ajoi kylkeen tossa, tai siis jarrutuksessa kylkeen tuo vikassasi kanssa. Ja siitä tuli sitten jotain damakea, ei pysynyt enää hallussa. Tää setuppi on kyllä niin sellainen, että tuntuu ihan hyvältä, kun se yhtäkkiä sulle mitään vittua. On tosi hyvä. Kaksi kertaa mennyt kylki edellä tällä autolla, oli sit saanut jotenkin todella ihmeellisesti seivattua. Tää on ihan siis, että mulla ei oo enää renkaita. Clear on the right. Meni niinku kolme kertaa varmaan poikittain noissa jarrutuksessa. Veikkaan, että kyllä pitää vaihtaa renkaita. Onneks tää ei hajonnut sen pappalla tuli kylkeen. Mä sain sen lirttynä kerran kiinni ja sit vittu oikasin sun pikat sikaani. Jarruis renkaat murtsille ja sit mentiin kylkeen edeltä sikaanista. Joopa joo vittu. Toikka jo perseeseen. Onnistuin väistää Huttusen, mutta osuin tuota holmiin takarenkaaseen ja sitten toikkaan right toisen kerran päin. Vittu renkaat ihan vinoon. Lui kaks päin siinä vai ei siltäkään mennyt hirveen paskaks auto? Ja kulkee. Saatana, just peruutti siihen. Se on näköjään toiminta. Yritin pitää jarru, ei vaan. Joo, ei, mä en pystynyt kuolla siinä väistää, ei se mitään. Sori, ei mulla enää renkaat olleen, mä en edes ajaa. Sen sit saa, kun tulee viitset kisa. Mä katsoin se kaks pinne samaa. Joo, tää oli tässä kiitti. Jaa,
tuli enemmän osuvia kuin kisassa, kun kaikista rellekisossa yhteensä. Tuli enemmän osuvia kuin kierroksia. Mä pääsin nyt siitä valteesta ohjeen, että mä pääsin siinä samalla ovella avauksella. Saanko varikon teihin auto? Ai ainakaan erilaisissa kisoissa. Voisi kyllä saada se siellä helppoa. Se näkyy siinä F4-valikossa, jos saa. Kovan lähtee. Voisi hyvin ajaa loppuun, jos mä sain siihen ja auton. Ei tässä mitään. Car right. Still there. Ei täällä saa, ei ole päästä. Clear on the right. Mutta kaikenhan voi nykyään korjata. Paitsi haara. Left side. Tämmöisellä radalla. Ei mitään merkitystä, ei kun. 16 minuuttia 40 sekuntia vaan required. Car on your left. Tähän kerkeet ajaa vielä pitkään aikaa sen jälkeen. Tuliks se vähän leveäkään, kun mun mielestäni eri tilaa? Mulla kolahti ainakin. Mutta ei tullut karkoon. Sellainen ollut tänään jo. Vittu jees. Mulla on hieno piirtä, että siis vihlaa näkyy sillä, että näkyy pelkät renkaat. Näkyy korikin jo. Joo, perkele jos me olette vääntää, mutta tuli ranit! Left side. Clear. Tässä kovin konservatiivista jarrutusta nurmia toi kauttanut tuossa tilanteen. Sitten sekunnin sisällä on viisautta ja kaikki jarruttaa niin myöhään kuin vittu loma. Hyvä näköistä. Mä en nähnyt sitä mun mikä jarrutus pistettä. Sä niin käs just siinä. Jarrutti ihan samaan aikaan. Silloin oli vaan, tai siis sillä jarrutti. Kyllä vähän paremmat jarrut ilmeisesti. Enemmän siipeä, niin siellä pysähtyi nopeammin tuo auto. Maksimisiipiä. Joo, Bemarissa sitten maksimisiipi vielä isompi kuin McLaren-siipi. Tai sitten painoi enemmän jarrua, mutta toi pysähtyi paljon nopeammin kuin tuolla nurmella. Ui, vittu haataa. Ettei se kuitenkin ivussa ajaessa se takana tulee vaan noin niinku oletuksenakin. On vähän huonommin jarrut.
No joo, tossa oli siis tommonen viiden auton jono ja kaikki alle 10 siis, että kaksi oli rinnakkain semmos pari jono melkein ja tai siinä oli tulemus semmonen pari jono, mutta tota tossa tulee tuo Nylander, niin saatana Ford, niin sillä ei varmaan ihan miljoonaa kiinnistyksi pääsee ajuihin. Vittu, piti sit ajaa se. Ei tossa mitään, siis tossa oli vaan toi jarrut ei ollu niin hyvät kuin muilla. Siit muuten tois oli ihan ok, kaikki jarrut ihan ok, mutta jarrut kuuli ihan vaan enemmän. Tois tullu ihan, ei olis kukaan mitään. Outbreak you. Let me pass if you want to leave. Se olis kyllä tuonut Martin. Sää tekee sitten 45 minuutin kisa. Tää alkoi sellan normetreillä kisa vaan. Se pikakorjaus olisi kyllä helvin. Ei lähtisi niin paljon porukkaa menee ja voisi ajella huvikseen loppuun asti. Ihan hyvin voisi yksi kappale olla tällaisessa. Niin voisi, ei mitään. Vika olis siihen. Se kuitenkin menettää niin paljon, ettei siinä nyt niinku mitenkään väärin, et se joutuu ottaa sen auton sieltä. Sais vaan jatkaa kisan loppuun ja pysyis gridiinsä. Vituuttaa sitä niin paljon. Ekaa kerroksen meihin. Kuitenkin ajaminen oli ihan kiva. Ei sinänsä voisi ihan hyvin ajan loppuun, mutta ei vaan pysty. Joo, kuka sun pitää? Lappalainen. Vai. Mä rupetan umpleen puhumassa. Tuulilasi niin paskana, vaikeuksia nähdä jotain mutkia. Miksei pissapoikaa ja pyyhkiöitä, niin vois aina välillä putsata tuon tuulilasi. Tässä Pemarissahan on pyyhkiä, niin te ei osaa käyttää. Mäkissä. Koristeena vaan. No ei. Kaikki oli kiinni pesunästä. Meni ne rahat siihen, että tekee se randomisti heillä varikkomiehen. Se meni kaikki animaatio kuitenkin tälle vuodelle.
vaikka pystyis ajaa ilman varretta tota henkäri voittaisi. Kissa ottaa koko ajan pihlaa ja kiinni. Kuoju siihen alle. Sanoisin, että mäkillä ei kannata ottaa 60 litraa vähän enemmän. Menee vitun tiukille. No mitä? Mäkillä ota 63. Täsmeetteri näyttää tässä hetkessä 82 litraa maaliin, mulla on 22 tankissa. Eikö niin, sori, se oli viime kerroksella. 60 litraa voisi riittää tuon. Laitan 62, kun se on mulle kompuissa. Joo, periaatteessa speed window jo aika lailla. Luo vähän undercuttiin, niin voi tulla pitilleen sun. Sama ero eteen taakse. Joo, ja kasvaa koko ajan eteenpäin. Tosi toi voi toi pihla jää sen verran hitaammin kuin hahkaa, niin se voi jäädä vähän tulpaksi siihen, mutta ei se varmaan niin hitaisi pihla ja haja, et se olisi. En tiedä, jos siitä tältä kierrokselta nyt nippanappa voisi tulla valikolla. Kyllä voi. Tarvii ottaa tankki vaan ihan täyteen. Ainakin PMRlle, jos saa sen 55 sinne tungettua, niin se varmaan jos on tullut. Vittu, mä kerran kun treenata piti. Eikö sä oo tosta T-pika sisäpuolella? Joo. Joo. Siinä on aika kova alamäki, että... Bonuspisteitä osumista. Seinä osumista. Eniten bonuspisteistä Doriftosta. Veikka sillä sitä pystyy menee aika nätisti lintasissa. Tarvis Eero vähän peissi 20 tasa. Ehkä vähän. Mitäs? Pitille voi periaatteessa jo tulla. En jos mä. Ei tältä, niin seuraava. Ei, mä käytän nää bensat ihan loppuun. Ei kannata, se on kuitenkin vaikka tarvitse. Ah, niin, kannattautu puolessa välissä. No. Tietysti sit vaihdan reikkaa. Ain tosiaan. Vaihdus, okei. Okay. Siis aion vaihtaa. Okei, okay, no sit kannattaa tulla puolessa välissä ehdottomasti. Tai ehkä vähän aikaisemmin. Ja seuraavalla kierralla. Ihan ok pitti. Siihen nähdään, että jollain nyt kertaa. Jos mä nyt pistän sitä bensaa, oliko se nyt ? Miten paljon sulla näkyy kulutus? Onko sulla se ice? 2.7. No sit se joku 5.4. Sä voi pystyt näkemään sen siitä, että paljonko nyt on ajettu kierroksen, mä en itse asiassa näe sitä. Niin on, mutta tietysti pistän sen. Kyllä kolmella.
Näyttää hyvä. Mikä? Ota vähän, velikö ylinopeutta? Pitääkö ottaa vähän ali? Ei. Keskiarvo. Ei sitten. Joku toi hiiri. Kahtava tosta. Vindattuna. Tästä jo. Aina kun se vaihtaa renkaat, totta kai. Eka tankataan sitten vasta renkaat. Vittu mitä paskaa. Mitä mä nyt pääsen takaisin servulle, kun lukee connecti? Pitää oottaa vähän aikaa. Päivittelet sen. Joo, sulla meni netti. Joo. Niin. Ja vittu hyvä kisan menossa. Hyvä stoppi ja kaikki. Ja tuli pitille. Käskykö päälle? Eero päästä. Mun kammo on tosiaan pittaama, että siis ei vähän renkaata. Pihlaaja ainakin vai? Joku 13 sekkaa, mitä se on se? Piti. Joo, 13 sekkaa olisi. Miten saiko sä yhtään pihlaaja kiinni, mutta... Nyt tuo auto vasetat sen. Sain ihan vähän se. Sekunnin. The lead is pitting now! En mä sit ainakaan typeksynyt sen. Toivottavasti. Ei se oli ihan hyvä. Paitsi pihlaaja typeksynyt runstopia se joka kerta. Tuo tällä McLarenilla pakko ottaa renkaat tunnin kisassa. Pahka voi olla, et se ei jotain se voi. Kiitos, Camera 2015. Car right. Clear on the right. Nyt tuli hahka. Taitaa ottaa rikkoa. Tuli taas. Ottaa rikkoa. Sitten tulee kyllä push your girlfriend tee alla. Sitten kolme kierroksia. Kovaa tuosta ruudusta toi. Paino vasta kaasun sitten, kun se laskeutui se auto ja lähti ihan hirveätä vauhtia. Tuli tiukka ykkös, mutta oi oi, rintarinta. No rinta, no se. Hakka on edellä. Mä korjaan putin. Hilalla kyllä toi auton perä ihan paskana. Joo, ne otti osumaan sen uusia lankaa. Niin se voi perä paskana, jos se kertoo tota... ajo uusia lankaa. Niin, hyviä kylkeä, niin... Menee kyllä pihla ja ohi suoraan. Se ei saanut imuja, joutui heti rinnalle. The lead is pitting now. Ei me ohi. Mutta jos vetää semmoset syöksyt, yrittää ainakin. Yrittää. Ja meni. Ei. Millä se on helposti? Mä oon nähnyt ihan omat selostukset. Aluissa, mutta hahka ottaa kyllä lopussa kiinni. Mä yrittää jotain sinne uudemmat renkaat.
Ei se on niin hirveen pitkä matka tänne kärkeen, jos ne taistelis. Pitäis kyllä päästä jotain 90 low. Ja 19. Pääsispä. Pitäis ohi. Jaksa laittamista. The lead is pitting now. Herro taakse melkein tuuplaan. Pihlaja ajoi heti pitiltä 19.1. Sit 19.3. Mä oon kutos. Ui, sori! Josko mulla auto ei hieno. Hieno pommi. E-play. Go right. Täysin eikä saa milläänkin. Tää kai lähinnä taho kääntyy. Tässä mun ehjäksi tää kämperikori. Vähän sit vaan kun mun eteen. Sit se joku pelin suoriste olisi. Niin nimenomaan peltejä suoristellaan, mutta ei uusia peltejä. Eli sinne jää rakoja sumuille. Aina palojen väleihin. Best lap, 23 minuuttia 46 sekuntia. Niin mä ajan yks 20. Monesko kierros sulla oli?
sillä 23 minuutin kierros jo. Mulla oli 12 äsken, nyt on 13 kierros menossa. Tallastellaanko siellä jopa se joista? Tämähän on piste sijoja. Kyllä piste siellä ollaan 24. Ota itseasiassa valliuksen kiinni tässä. Olis täällä se joku 10% sääntö? Ei oo. Tää kyllä kuuli kun 240 suoraan. Ei se niin väliä, mut just tuntui päältä. Eikö Rich on päässyt radalla? Hei, mä nousin sijoille. Missä Fordissa on aina valot päällä? Se on aina. Hyvä kirjas. Sulla ottaa vielä pitkät päälle. Aika siis oikein kunnolla. Kierroksella otettava koko päästä. Sä en nyt taida saada mitään penaltia, vaikka ei päästäisi. Oi. Aikaan, mutta ei mulla monta haastattavakaan. Joku meillä sitelläkin lähtee. Joku täällä, niin joo, ei mitään. Right side. Joku siellä 23. Keep to the left. Clear. Niin monta kierrosta jäljessä, että... Ehkä. Ja ajat nyt se. Ei vissiin. Kyllä se, joku onko se tuo mättiä. Kyllä se liikkuu. Vielä. Seitteen meni äsken. Sitä kuuli kun 2.40 suoralla. Tosiaan me ollaan tosiaan kun setupi tuota foora, mutta ensin oli 120 kpa niin paineet. Tämä on meillä iso.
Joo, semmonen oli ihan ok ennen sitä päivitystä, mutta koska sen ei pitäis olla pienen. Siinkin olisi varmaan parempi selvyys, jos ajelis vähän enemmän. Clear. Right side. Clear. Eihän oo sillä hajonnut sen. Ei kai. Onneksi. Ehkä joku pieni naarmu yleensä, mutta ei tunnu vaikuttaa. Ei oo porukka jarruttaa ihan saatana aikaisessa. Mulla on vähän semmonen, että jos ei jarruta ajoissa, niin sitten menee pitkäksi. Tää on ihan torkea hyvä jo. Jarrusta ohi. Okay. Joo. Niin, mä pysyn tässä. Joo. Mä ehkä ihan täältä asti. Et näkö yhden. Joo, mä oon vähän kauempana. Mä toin väärin. Mä oon tullut tossa suora. Jep. Et mä oon sen sisällä. Mä tuu tässäkään. Ei tarvi mennä vaan. Tässä on mulla kiirettä. Mutta se löytyy, kun puhdistuu kuillasi keskikierros. Tätäkin on välä. Kaikki on jo kirkkaampaa. Tuo on kun sais kisa aikana. Sillain niinku hullu halu. Täydellä pois. Mä voin tulla ohi. Niin, nyt riittää. Mä tuun ihan sisältä. Ei tarvitse tehdä mitään. Mä pysyn ihan tän kärinkaksikon takana. Kaikessa muilla pitäis olla suoralla. Ei kuule niin. Ai vittu. Nyt otetaan valmiiksi. Mulla on sen kanssa kisa. No, anna imu apuja. Tää on Henkka vissiin sein. Joo. Jos on turvallisempaa ajalla mun takana, niin et koko ajan spinnailis edes. Ja joku täällä veti. Mutta musta lippu kenen. Hyvä. Musta oras. Ei 21. Ihan paskalaa. Ja 9. Car right. Clear on the right. Ei. 9. Se voi olla, että jos mä ajan niin pitkään kuin mä pystyn, niin mä pääsen pidemmälle. Paitsi että sä saat D-ku. Saakka sä silloin sitä sijaa? Mulla. Joo, ei. Ajattelin vähän kerran linjan yli. You got a slow car on the right. That car on the left down. Go left. Mä sait pakemmin apuja tästä. Sai. Mm-hmm.
car on your left. Still there. Still there. Still there. Hold your line. Clear on the left. Tuo ero ajamalla. No. Hän jotain toimintaa ees tähänkin kisa. Ei oo kovin vaikeeta suoralla, kun mulla kokee 240. Sain tossa pikku suorallakin, tuon pääsuorallakin. Mä oon pilu hyvä noissa alunnissa ässissä, kun voita kaasu pois. Mä oon hyrveä. Ei kulje saatana. Mä tupi. Mä en tosiaan. Mä en tyhmää. Tässäkin melkein pääsis pommittas. Tämmöseks pelleiliks. Täällä se kyllä näyttää ja toimiva, kun ei pitkää suoraan. Mitä vielä pääsi tuonne? Ei ole. Ei tuli softrackia mulle, vaikka ei ole meidän ihan turvata. Koita kysyä, että siinä muissa. Clear on the right. Right side. Stay on the left. Clear. Tää ottaa TC kiinni tossa kiihdytyksessä. Äsken nyt 250. No se ihme hyvin pysyy limuissa. Vähän puto. Ei me... Mitä edes? Right side. Keep to the left. Stay on the left. Clear on the right. Right side, that car's a lap down. Clear on the right. You got about 5 laps of fuel left. Aika hahka pissu. Right side, clear on the right. Ja
Mä en noussut yhtään sijaa vieläkään. Mieti, hei, mä ohitin tällä autolla ihan tuoreen. No, ei kun mä oon pitkäks tuon. Toki on kans noin essasit semmoilta, että jos se vähänkin missaa sen mutkan, niin sen menee heti pitolle. Tää ei oo ihan semmonen, kun se ruffi oli silloin ekalla kaudella, että saat yhtäkkiä vaan singahtaa ja se auto, että tää pysyy sillä lailla, että varmasti tuossa radalla. Ossi pyörii ja meikä vetää pitkäksi sinne samaa settiin. Uhuh. Ajoin vielä ekstra hitaasti siinä. Pääsi läppärit ohi. Läppärit ohi. Mikä toikin mutka hito? Vuosisadon linja tohon kakkoseen. Löysin tähän T300-aseen ihan hyvät ajuriasetukset. Ajaminen vaan maistuu paremmin. Hyvät forsit. Mä olisin varmaan muuta voinut ajaa tuolla kolmella näytöllä, mutta se kaatuu koko ajan. Painaa tota jotain blackboxin nappia, niin kaatuu. Peli. No, melkein tää 140 hertsiä. Paljon parempi kuin se, että täs 360 hertsiä. Eiks sitä sit saa sitä keskimmäistä 144, jos ne on ne toiset kiinni? Mitä tää sinne tulee sama? Niin, koska siinä on kuitenkin se vaihtoehto, että niin voi vai, renderöidä jokaisen niin kuin, mitä sanotaan, ittenään. Niin, on se kumma, että miten ei pysty vetää sitten sillä yhdellä näytöllä 144. Eikö sen pitäisi tuosta toinen näytti sinne, jos vähän mitä liitäntöjäkin? Kämähdys. Se ei tee sen. Mitä ollaan DV vai joku yksi? Kaksi kuitenkin. No. HDMI tuohon yhteen näyttää. Onhan 760-sikin on kaksi, ja sit yksi ja yksi. Tossa kiva saada kaikki heille. Onneks sopiiko kierros? Ei riittäis ku enää kierroksessa bensaa. Se voi vielä laskea. Oh. Laitoin vielä se 23. Vaikka se olisi siinä kohtaa voinut ajatella, että pistää 22 kolikoksi, että kolme kierrosta ajettu.
hienot ajolinjat. Oh. Se vaan meni pitkäksi se. Mä päätin pysyä siellä ruoholla. Hieno asia. Helposti. Nousin yhden sijaan, kannatti ajaa. Mutta 2-3. Se voi olla ratkaisevaa näistä pysäytössä. Ei ku. Niin mä kans vietin samaa, ettei tässä kentää taistella. En ihan saanut kiinni. 1.24 meni vielä vikalle kiekolle. Se oli jopa nopeampaa kuin mä. Toi on pöhkö, että toi ei näytä valkoista lippua, jos näyttää sinistä lippua, niin... Right side. Ei ollenkaan ees tajunnut, että on vika kiekkoa ennen kuin se on tuli. Clear, right side. Vaikka on tullut jokijärjyksen laitettavia ohi. Keep to the left. No, vihleä oli tullut vähälle sanoa. Still there, hold your line. Clear on the right. Kädet ihan mustat. Olikohan tää ensimmäinen GT3-kisa, jonka mä oon ajanut maaliin tähän Petrelle-kisa. En todennäköisesti. Nyt rupes pätkiinkin. Vajaa 4.5. Eikä ees laskenut 10 litraa bensaa. Näkyykö sulla ero kaikki autot? Pystyy kattoo replayista kierroksesta. Juu, näkyy ihan kaikki. Olisiko pitänyt vaihtaa renkaat? Eikä vaihtaa. 10 kierrosta 10 desiä. En vaihtanut. Ja loppujen lopuksi oli... 61% oli... Menee ylämäki. Vasen pääsee vielä näillä pienellä löröillä. Ja voititko edes sijoja siinä? En oo ihan varma. Kato ero. Multa kierros 3. Hieno ohitus Makikosta. Pääsiköhän valuuttelemaan. Katsoppa ero, kierros 3 mun kulakulmasta sinne suoran päähän. Mitkä sen kaukaa pitää ohita? Tästä Makikon. Se jarrutti edellä kierroksella niin saatana aikaisin. Mä katsoin, että se varmaan jarruttaa ensikin kierroksella, niin... pistetään sinne vaan. On ihan puhdas, ei mitään. En tiedä, miten se koomaili tossa. Se on kuitenkin... Drive Clubin maailman kakkonen. Ei luulisi koomaileva. Hän on pommi. Siinä ollut mitään, se oli ihan puhdas. No joo. Ainakin väisti. Eihän se tos niinku laittanut vastaan yhtä, mutta edellisellä kierroksella jarrutti niin saatana aikaisin siihen, että vittu. Ei tommosia kattella. Eihän mäkään tuohon niinku myöhään jarruttanut. Mä jarrutin ihan normaalilla, että mä olisin voinut vielä niinku siitä jarruttaa kovempaa, että se olisi päässyt eteen, mutta... Mikäs se, siinä, kun päästään? Joo, se jarrutti tuo jo 250. Joo, ja mäkin jarrutin tosi aikaisin. Mä ajattelin, että vittu, tuolla on saatana rako. Mä itse asiassa nostan tuossa jarrua, kun mä ajattelin, että aluksi, että jarrutanko mä normaalisti, mä otin jarrun pois vähäksi aikaa, että liutetaan vähän tonne noin. En edes jarruttanut täysin. Se oli päivä hieno itseltä. Sen jälkeen olikin vähän osumia, jos haluat katsoa niitä siellä. Kaikki muu oli kolaras. Se oli vikaa mutkaa. Mikähän kierros se oli? 8 vai 7 kierros.